Jarkko, sut tunnetaan erittäin laajasta äänialasta. Mä haluaisin tehdä pienen testi. Lähtisikö pieneen äänitestiin? Niin, minkälaiseen? No, kato, mun olisi tämmönen idea, että bändi rupeisi soittaa Scorpionsin Rock You Like a Hurricanea, käykö? Hyvä. Ja lähettäisi nostaa sitä aika niinku isolla pykälillä ylöspäin. Katsotaan, että kuinka ylös oikein päästään. Okei. Okay. Hieno. Hei, mä annan sulle mikin. Ole hyvä. Kiitos. Eli lähdetään siitä, missä korpparit sen ekana, niin ihan se oikea sävellaji. Hyvä, sitten nostetaan ihan selkeästi isolla pykälällä ylöspäin. Joo, mene vielä. Okei, anna palaa. Koetaan vielä yksi. Vielä yksi pyytää. Mennään vielä kerran. All right! Mä kyllä ehkä miettinyt ihan loppuun, että... Et selvästikään. Turi, jos saa siivoojan, niin